Okei, pelataan pientä peliä nopeasti. Onks tää seuraava video tekoälyn luoma vai onko se aito kameralla kuvattu video? Kato ihan rauhassa. Okei, toi oli aito video. Se oli kuvattu aidolla kameralla, oikeesti luonnossa, mut entä tää seuraava? Okei, toi video ei ollut aito, se oli tekoälyllä tehty, ja ellei se tasan tarkkaan tiedä miltä Mount Fuji näyttää, niin ei sitä oikein pysty erottaa aidosta. Okei, no entä tää? Okei, sä varmaan arvasitkin jo, toi oli tekoälyn tekemä video. Mut kato tarkkaan tätä seuraavaa. Kato todella tarkkaan. Tossa, huomasit sä? Okei, toikin oli aito video, mut vaan se fakta, että sä ajattelit sitä. Tekoälyn luomat videot on kasvanut viimeisen vuoden aikana aivan sairaasti. Ja nyt me ollaan siinä pisteessä, missä ei todellakaan voi erottaa, että onko se tehty tekoälyllä vai onko se ei. Onko se ei? Okei, mutta miten tekoäly toimii? Siis, miten tietokone pystyy parista lauseesta tehdä videon, mitä ei pysty erottaa oikeasta? Ja vaikka me sanotaan, että noi videot oli tekoälyn tekemiä, tai joku kuva on tekoälyn tekemä, niin se ei oikein toimi sillä lailla. Anna mä selitän. Niin, mahtavaa. Okei. Tässä on Lauri. Ja sanotaan nyt vaikka, että Laurin pitää piirtää meille kuva elefantista. Mut meillä on yksi ongelma. Lauri ei tiedä, miltä elefantti näyttää. Se ei ole ikinä nähnyt elefanttia. Joten mitä me tehdään? Me näytetään Laurille kuva elefantista. Okei, Lauri piirtää meille kuvan elefantissa, koska se tietää nyt, miltä elefantti näyttää. Okei, mutta meillä on toinen ongelma. Lauri osaa piirtää ton elefantin vaan yhdestä kulmasta, koska se on nähnyt kuvan elefantista vaan yhdestä kulmasta. Me ei voida sanoa silleen, että piirrä meille kuva elefantista ylhäältä, alhaalta, sivusta. Se tietää, miltä se näyttää vaan tosta yhdestä kulmasta. Joten mitä me tehdään? Me annetaan Laurille joka ikinen kuva elefantista, mikä löytyy netistä. Se on 10 miljoonia kuvia. Eli nyt Lauri pystyy yhtäkkiä piirtämään meille kuvan elefantista, vauvaelefantista. Se voi piirtää meille mitä tahansa me sanotaan, kunhan se liittyy elefanttiin. Ja Lauri on täysin samanlainen kuin tekoäly. Ja kuvittele, jos me nyt pystyttäisiin antaa Laurille joka ikinen kuva netissä. Ei vaan elefanteista, vaan joka ikinen kuva netissä. Me voitaisiin kysyä siltä piirtää mitä tahansa ja se voisi generoida sen meille. Eli tekoäly ei periaatteessa tee meille sitä kuvaa, silloin vaan satoja miljoonia kuvia, minkä perusteella tehdä meille se kuva. Mä toivon, että ymmärsitte tosta jotain. Mut just tää miten tekoäly toimii, se että se ottaa kuvia ja tekee niistä toisen kuvan, se on myös sen kirous. Eli sanotaan nyt vaikka, että meidän pitää tekoälyn avulla tehdä kuva kellosta. Ja tämän kellon aika pitää olla vaikka 15:08. Okei, eli me mennään kirjoittaa silleen, että hei, voit sä tehdä meille kuvan kellosta, ja se on tosi tärkeää, että tämän kellon aika on 15:08. Kuten te näette, kello ei ole tässä kuvassa 15:08. Mut miksi? Miksi ei voi vaan simpelisti tehdä meille kuvaa, missä kellonaika on 15:08? Okei, no ehkä se kellonaika 15:08 on jotenkin liian hämmentävä sille. Kokeillaan vaikka 2:2. Totuus on, että mitä ikinä me sille sanotaan, mikä tahansa kellonaika, niin se aina antaa meille kuvan, missä kello on joko 10:10 tai 5:10. Miksi? Jos sä meet nyt Googleen ja haet kuvan kellosta, niin sä huomaat, että melkein joka ikisessä kuvassa, mikä sieltä löytyy, kellonaika on joko 5:10 tai 10:10. Ja se on vaan sen takia, että monet luulee, että kello näyttää parhaimmalta kuvassa silloin, kun sen kellonaika on 5:10 tai 10:10. Ja just tämän takia se ei voi antaa sulle kuvaa, missä kello on se, mitä sä haluut, koska se pystyy työskennellä vaan kuvilla, missä kello on 10:10 tai 5:10. Ja tää täysin sama ongelma tapahtuu silloin, kun me kysytään siltä, että hei, tee meille viinilasi ja tee sillain, että se viini on ihan siellä pinnalla, eli se on kokonaan täynnä. Ja taas sama asia, se pystyy työskennellä vaan kuvilla, missä se viini on siinä keskellä eikä pinnalla. Eli tekoäly ei niin sanotusti tiedä, mitä meinaa, että viini on siellä pinnalla, koska sillä on vaan kuvia, missä se viini on siinä keskellä. Ja kuten me ihmisetkin voidaan hallusinoida, niin voi tekoälykin. Esim. Välillä tulee tällaisia tuloksia, missä se itse kuva näyttää hyvältä ja kaikki muu näyttää hyvältä, mutta siinä on yksi asia, mikä on vaan vähän pielessä. Se vähän niinku suorittaa sen tehtävän, mutta silti ei.
Mä just tajusin, että mulla ei oikein ole mitään loppusanoja tai mitään outroa tälle videolle, niin kiitos kun katsoit. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin pistä peukkua. Ja jos haluat oppia jotain lisää tekoälystä, niin tilaa kanava. Nähdään seuraavassa videossa. Pysy uteliaana. Pysy uteliaana.